tänään vaan sanotaan Tommin kanssa Noblessa keittiötä. Jätetään nää suojat tänne lattiaan muuten vielä, kun se täällä on tasoitussyöt käynnissä ja muutenkin saa sitten vähän tässä raahata sitä kalusteet edestakaisin, niin irrotetaan ainoastaan täältä reunasta sitten keittiöalueelta tää suojat pois. Tää on joku silmällä vedetty semmonen 5-5 suurin piirtein toi etäisyys tosta, niin päästään sitten tähän laittaa kaapistot päälle. Että löytyy. Tästä lähdetään ensimmäisenä. Joka toimituksen mukana tulee aina yksi tämmönen pahvilaatikko, missä on kaikki asennukseen liittyvät osat, jalat, valot, ohjeet, peitelätkät, sokkeliklipsit, hyllynastot, yhdysruuvit, erikoisimpia kovempia kiinnikkeitä, jääkaapin päälliseen kaappiin, peitelätkiä, lisää ruuvia, runkoruuvit, roput, käytännössä kaikki mitä siihen kalusta-asennukseen tarvii. Höyrinsulkuteipit löytyy, asennusvideoita QR-koodeilla, mistä saa YouTubesta auki, miten mikäkin vaihe tehdään, milläkin tavalla. Ja tällä vältetään aika pitkästi sitä, että tulee niitä virhelyöntejä tai virheitä ylipäätänsä. Ammattilaisihan tunnistaa joka tapauksessa siitä, että se ei tee kuin kaksi virhettä vuodessa. Se on tehnyt niitä virheitä aikaisemmin niin paljon. Valmistelevista töistä oikeastaan ei nyt ole mitään muuta kuin se, että työkohde on suhteellisen tyhjä, puhas, kaappi ja alta otetaan enimmät roskat pois. Moni tykkää siitä tavasta, että laitetaan ne kalustekuvat seinään, minkälaista seinää nyt, tai minkälaista kaappia millekin seinälle on tulossa, niin sitten kun sitä pakettia ruvetaan avaamaan, niin on helpompi katsoa, että tämä menee tähän ja sinne vältetään sitä moneen kertaan jumppaamista ees sun taas. Oikeastaan seuraava vaihe on se jalkojen laittaminen. Näissä kaikissa on ne jalka-adapterit paikallaan tosin, mitä monella muulla ei ole. Yllättävän järeet nämä jalat kuitenkin. Nää on. Se on niinku noin isotkin komerot, niin ne kärsii kääntää jalkoja vasten itsestään pystyyn. Ei taitu jalka alle. Ei tarvi viritellä niitä semmosia väliaikaisia pukkeja, että mitään vasten niitä sitten pyöritellään. Niin molemmin puoli kulmaan lähöt, sitten jo väliä periaatteessa kumpaan suuntaan lähtee jatkaa. Sitten niitä on hyvä nostaa siihen paikalle, että saadaan sitä tilaa ylipäätänsä tähän ympärille ja vähän hahmotettua, että mihin se kulma lähtee aukeamaan ennen kuin tehdään niin kuin läpivientiä tuolle allaskaapille. Nyt kun on hanaa kulmat, että ei tule peksiä lattiasta, niin se ei ole niin rajoittava tekijä. Kuten muistatte, meillä oli täällä lattiassa oli kosteusanturi ja nyt kun se on otettu pois ja meillä on tuo putki tuolla paikalla, niin täytetään sitten ihan powertuck-massalla, että ei sitten jälkeenpäin sinne pääse mitään menemään.
tekee tämän kalustesuunnitelman ja määrittää niin kuin tuon kulman, että minkä kokoiseksi se kulmatäyte siellä muotoutuu, niin se tehdään sitten tehtaalla jo niin kuin valmiiksi. Että siinä on oviprofiilista jiirrattuna niin kuin tämä kulma molempiin suuntiin. Sitten vaan varmistetaan se, että onko se samat etäisyydet molempiin suuntiin, koska noi voi olla pikkusen eri kokoista. Kulmatäytteen asennus. Tosiaan se tulee valmiina se palanen ja sitten katsotaan vaan, että se mitoitus, että kummin päin se on tehty. Moni käyttää näissä niin kuin puristimia, mutta sitten taas kun tehdään niin kuin esiporaamalla kaikki, niin se puristimen käyttö ei oikeastaan niin kuin edesauta sitä asiaa millään tavalla. Ja sitten sillä esiporaamisella saadaan varmistettua vielä se asia, että kun käytetään osakierreen ruuvia, niin se varmasti puree niin kuin toisiinsa nuo runkolevyt sitten kiinni ja ei jää rakoja niihin väliin. Ei ole ainakaan itsellä tullut missään keittiössä aikaisemmin vastaan noita valmiita kulmapaloja, niiden tekeminen on ollut kyllä ihan tuskaa siellä työmaa. Jep, siihen helposti tuhrautuu sitä aikaa ja asennusta helpottavia asioita taas muun muassa niin kuin kulmakeittiössä on ne takajalan säätämiset. Ja sen takia tuolla on noin reijät, että päästään niin kuin PH3-kantaisella pitkällä ristinpää. Sitten meisselillä niin säätään se takajalka ja hakemaan sieltä se korkokohja. Kasa itsensä. Just näin. Miksi allaskaappi tuosta on auki? Hanakulumat, sähköt, YMS. Kun tulee seinät samalla tavalla kuin Euroopassa, niin se kytkemistyö on niin paljon helpompaa tehdä silloin. Ei tarvii niitä erillisiä läpivintikappaleita sitten käyttää niin kuin noiden hanakulmien osalta. Taas se, että päästään jatkoon. Mikä on muuten iso toleranssi, mihin niin pääsee suht helpolla vielä asentaa kaapistoa ilman, että tarvitsee mitään rupeaa patentteja tekemään? 2 senttiä, se alkaa olemaan niin aika lailla maksimit. Että 2 senttiä metrille? No vai? Siis sanotaan, että niin tämän kokoinenkin keittiö, niin se pitää olla 2 sentin sisällä. Joo. Se koko ajan. Muuten se käy sit semmoista, siinä joutuu käyttämään vähän jo semmosia kepulikonsteja ja korokepaloja ja niin kuin hukuttaan käytännössä sitä heittoa johonkin. Alakaapit kun on saatu kaikki paikalleen ja säädettyä oikeaan korkoon ja kaikki on niin kuin suorassa. Jätetään vielä ne irtosivukalustelevyt tuolta päästä pois, että täältä komero pois. Koska tasojen asennus on seuraava työvaihe. Ja tasoissani on valmiit päätytyöstöt, mihin laitetaan liitoskappaleet paikalleen. Ne tasot yhdistetään tässä paikalleen. Sen jälkeen sen takia niitä tuodaan niinku ulospäin, että se on helppo tuo liitos tehdä tuota pohjasta. Työnnetään tasot kohilleen ja sitten katsotaan tasojen mukaan rungot oikeaan kohtaan. Jos siellä seinässä on heitto, niin tällä saadaan sitten niinku rungot oikeaan kohtaan tasoon nähdä. Sen jälkeen vasta sitten ruvetaan miettimään niitä komeroita ja irtosivuja. Tietysti aukotukset tehdään myös niin kuin nyt tässä työvaiheessa. Liimana siinä on ihan perinteinen puuliima. Kosteuden kestävä. Ei silikoonia, ei liimamassoja. Niitä ei saa käyttää, koska viskositeetti on niin korkea, niin sitä saumaa ei saa puristua niin kovaan kiinni, että se olisi huomaamaton. Mutta kun käytetään taas puuliimaa, niin siinä se sauma menee niin kovaan kiinni, että se siitä ei niin tiedä mitään. Ja se imeytyy tuonne levyyn vähän paremmin. Juuri näin. Juuri näin. Liitoselat on pitkät M6 pultit ja missä on vastakappaleet taas sitten tuonne valmiiseen työstöön. Ja se vaan siis pultti kiritään, niin nämä laipat pakottaa sen sauman kiinni oikeaan kohtaan.
Tämä on tosi iso L-mallinen kulma ja toi on tietysti just 90 astetta, että ne kaikki heitot tulee esille, on sieltä pienintäkään. Aste tulee siinä, että jos se keittiö on semmoinen, että siellä on sitä seinäkulmakaappiakin ja siellä ei ole sitä täytettä missään, mihin se heitto voidaan hukuttaa, niin sunhan pitää laittaa ne kaikki seinäkaapitkin tämän alalinjan mukaisesti. Sitten sä joudut seinäkaappeja kiilaamaan ton verran irti seinästä ja ne on sitten semmoista, että se vaatii jo kyllä ammattitaitoa. Että sä osaat hahmottaa sen lopputuloksen, että jos mä teen tässä nyt näin, niin mitä mun pitää tehdä iltapäivällä ton kanssa. Mutta tosiaan se kaappien kiinnittäminen itsessään, että miksi sitä ei äsken tehty niin hirveän paljon vielä yhtään mihinkään, oli se, että se olisi mennyt väärään kohtaan. Nyt kun meillä on tasot paikallaan, niin huomataan, että esimerkiksi täällä päässä, niin tää tulee 12 milliä tää taso nyt yli tästä runkolinjasta. Niin toisin sanoen me joudutaan repimään noin rungot niin tänne päin ja ruuvaamaan sit vasta kanteen kiinni ja seiniin. Niin silloin kaikki niin suhteessa tää kalusten rungon ja tason välinen etäisyys tulee kaikkiin samaa ja saahan se niin toi heitto hukutettua joka paikka. Eli mitä saada pois? Tän tukirauhan täältä pois niin kuin leikkaamisen ajaksi. Että ei vahingossakaan käy semmoista, että tuo sahaa osiin. Yksi pro-tipsi, monta kertaa mietitään, varsinkin kun leikataan itse näitä aukkoja. Apua, mä pidän täältä ja sahan näin. Se on niinkin yksinkertaisesti, että vaan tukikapuulla, mikä kannattelee. Sen palaa sen siinä paikallaan. Saa keskittyä siihen itse palaan leikkaamiseen, ei tarvi enää miettiä sitä, että se tipahtaa johonkin tai joku menee rikki. Eli kaikki aukotukset, mitä tehdään laminaattitasoihin, niin leikkauspinnathan pitää jollain tavalla sitten eristää mahdollisten vuotovesien tai kosteuksien tai muiden vastaavien pääsemiseksi. Ja noblessella se toteutetaan sillä tavalla, että se tämä muovipinnotettu alumiiniteippi tulee mukana siinä toimituksessa ja se teipillä niin kuin teipataan se leikkauspinta tiiviiksi ja käännetään molemmin puoli taso ylä, että alapintaan kääntyväksi, niin sit se ei pääse se kosteus sinne, vaikka tässä vähän enemmän vielä lätärättäisikin. Sama homma liesitaso aukossa, että se käsitellään kanssa samalla teipillä. Altaat kiinnitetään yleensä silikoonilla kantta vasten, mutta silti lisäksi tulee mekaaninen kiinnike, millä varmistetaan, että se pysyy paikallaan. Eikä pääse sitten liimauksestakaan irtoamaan, jos siihen vaikka kovaa kolla hautetaan kattilalla kylkeen. Altaiden kanssa aina käytetään vielä lisänä ton alumiiniteipin lisäksi, niin tiivistetään se tason ja altaan välinen pinta. Siinä käytetään yleensä ihan silikoonia. Sillä varmistetaan se, että kun sitä vettä käytetään sen verran kovin, kuitenkin sitä leikkauksen läheisyydessä, että se ei pääse se kosteus sitten väärään paikkaan. Ja allasvalmistajat yleensä kyllä ohjeissakin neuvoo näin tekemään. Allas itessä italialainen elleetsi kierrätysmateriaalista valmistettu
hyvin yleinen vaihtoehto tänä päivänä. Kaikessa oikeastaan pyritään siihen kierrätettävyyteen ja sisäilmapäästöjen minimoimiseen. Ja se on Noblessa se koko konseptissa, että kaikki tuotteet on tämmöisiä niin kuin mahdollisimman paljon kierrätettäviä ja kaikki komponentit täyttää se M1-sisäilmaluokituksen. Ja välitilalevyt leikataan aina mittoihinsa, jos niissä on otettu työstövarat huomioon, laitetaan asennusliimalla sitten paikoilleen. Ja tota, se on siinä. Kuivu yö yli. Silikoni huomenna. Hirveen helppo ja upeeta ja nopeeta. Yksi mikä helpottaa sähköasennuksia on se, että nämä valaisimien paikat on valmiiksi tehtaalla koneistettu niihin runkoihin ja kalusteasentaja tekee sen itse valaisin asennuksen siihen samalla kun valmistelee ne rungot sitä seinään kiinnittämistä varten. Se on nopea kustannustehokas tapa toteuttaa se valaistus. Niin tulee alapohjan läpi, on koko matka koneistettu johtourakanava, eli kaikki johot menee piilossa tuonne kaapin taakse. Silloin mitään ei jää näkyviin. Liesituulet on valmistelutyöt ennen kuin tehdään runkoon tarvittavat muokkaukset. Ja nyt tehdään nämä valmistelut. Ensin mitä tarvii tässä tehdä, että saadaan siitä mittatiijat. Että pystytään leikkaamaan tuohon kaappiin tarvittavat kolot niille poistoilmareiteille ja sähköjohtojen läpivienneille. Ja sen jälkeen asennetaan se liesituuleti paikalleen. Tämä aktiivihiilisuodatin vissiin laitetaan vasta kun koko boksi on valmis. Kyllä. Sitten kun kaappi on paikallaan ja liesituuleti on paikallaan. Siis onko nämä kaikki kaapit vedetty ruuveilla kasaan vai onko tämä ainoastaan tämä liesituuletin kaappi? Kaikki taustalevyt on aina ruuvilla ruuvattu ylä- että alapohjiin kiinni, niin sillä estetään se, että se kaappi ei pääse heilumaan ja muuttumaan sitä ristimitasta. Se on aika jämpti ratkaisu. Jotenkin tuntuu niin yliliioteltulta äkkiä, mutta kai ne on todennut sen niin kuin laatu. Käytännössä. Että laatu. Kaikessa mennään aina laatu edelleen. Pitää olla pitkäkestoinen tuote ja ekologinen ratkaisu. Se ei ole ekologista, jos niitä joudutaan vähän väliä uusimaan. Taustalevyt irtoa. Seinäkaappi kiskon mitoitus. Hirveän helppo, kun sen ideologian ymmärtää. Jotkut sitä vähän jännittää, että laitetaan niillä kiskoilla. Mutta kiskon kiinnityslinja 5 senttiä yläreunasta alaspäin. Sitten katsotaan vaan kuvasta, että minkälaista kaappia siihen on tulossa. Kiinnitetään seinää oikeanlaisella ruuvilla, mitä tilanne vaatii. Rungot kiinnitetään toisiinsa näillä 30-millisillä runkojen yhdistysruuveilla. Samoilla millä laitettiin nuo alakaapitkin toisiinsakin. Ja 3 ruuvia aina per kaappi. Noin vain.
Eli tää on nyt se valojen kytkin. Ensin johdettiin ne kaikki valot ja nyt laitetaan se valojen kytkin paikalleen, mistä niitä valoja sitten ohjataan. Nää oli niitä heikkovirta juttuja, niin näitä saa tehdä kuka vaan. Siihen ei ole semmoista määräystä tähän 12 volttiin. Nää liittimet ei käy kuin yksin päin noihin johtoihin. Ja se periaatteessa semmoinen niin kuin väärin kytkemisen risti, niin, tai riski, niin se on aivan olematon. Samat liittimet nämä on mitä tietokoneen kaapeleissa. Jätismällä. Niin kyllä Mikkokin osaa nää laittaa. Kyllä mä nyt tietokoneet tunnen. Niin. Sitten kytketään toi sensori tohon ja nyt kun tuo muuntajalle vaan virta, niin päästään testaamaan, että ne toimii. Sitten testataan se koskettimen toiminta. Pimmennykset toimii niin kuin kuuluukin. Ja sitten pohjassa pitämällä saadaan muutettua 2700-6500 välillä takeilviniä. Ne on niin kuin noblessa valoissa kaikissa samaa toimintaperiaatetta. Portattomasti säijettävissä ja pimmennettävissä. C262. Ylätäytteiden asennus. Seuraava työvaihe. Peitetään se kaapi ja katon väline rako. Ja tässä työvaiheessa nyt on yksi asia, mikä meidän täytyy ottaa huomioon. On se toi liesituulehtimen poistoilma. Täyte on niin pieni, minkä näköinen ritillä ei mahu tuohon kaapin yläosaan. Että se tulisi sieltä sitten niin kuin kohdennetusti taas aktiivihiilen puhaltava ilma. Niin nyt meidän täytyy koko seinää lasketaan 10 milliä ylätäytettä matalemmaksi. Niin silloin mitä liesituulet imee sen hiilen kautta ja puhaltaa sen tuonne ylös, niin se jakautuu sieltä tasaisesti sitten tähän huonetilaan. Mutta se on semmoinen asia, mikä on otettava huomioon aina kodinkoneiden kanssa. Myös kylmälaitteella, jääkaapilla sama homma, että sitä ei tumpata niin liian tiiviiseen paikkaan, koska siellä tulee sitä lämpötilavaihtelua ja sit saattaa tulla tämmöistä ylimääräistä jäätymistä pakkasessa ja kosteusongelmia joka tapauksessa. Suomessa kun näitä tehdään, niin allaskaapin pohjan pitää jollain tavalla tiivistää. Tästä on niin kahta koulukuntaa, millä tavalla se vuotavesien havaitseminen toteutetaan, mutta täällä on rosteri pelti pohjalla ja tuodaan se alapohjan lävite sitten ne astianpesukoneen letkut tuonne kaappiin. Siellä on nyt 95 reikä, mistä ne tulee läpi ja siinä käytetään Aplivin läpivientikappale. Se on tarkoitettu nimenomaan astianpesukoneen tulovesille. Kyllä. Valmis se paketti. Kyllä. Se on erittäin hyvä, helppo, siisti asentajaystävä. Helppo ja kiva. Laitettiin kone jo aikaisemmin paikalleen. Sillä kun se kaappili ylös alasin tossa. Ja nyt moottori molemmin puolin pyritään laittaa aktiivihiilet paikalle. Rasvasuodatin paikalleen. Perfekto. Se meni hyvin. Nopeesti. Noniin. Se on siinä. Kovaa homma. Tässä on vielä pari juttua jäljellä. Hiplailua niin sanottu. Näissä on sormiurat. Tähän ei saa sormiuran. Siihen pitää laittaa pomppu. Tosi yleinen tapa. Niillä
millä saadaan ne hankalassa paikassa olevat ovet avattua. Nyt on hyvä. Nyt on helppo käyttää. Muistatte yksityiskohdata tänä päivänä muotiin, niin meillä tuli Hans Grohelta sitten tänne hana. Ja tietenkin siinä on erikseen astianpitokoneen liitäntä sitten mukana. Ja myöskin sitten, että tämä on tärkeää, että on nämä lukot, jotta sitten hana ei pääse kääntymään ylitte. Mutta on makeen näköinen ja siisit yksityiskohdat tekee kyllä keittiöistä sitten täydellisiä. Meillä on tässä menossa tällä hetkellä testi, että onko allas kytketty oikein. Eli lasketaan niin paljon vettä, että se menee tuonne ylivuotoon, että lähtee sinne tulemaan vesi. Ja sitten ylivuodosta kaikki menee viemäriin, kuten kuuluukin. Ja tässä vaiheessa sitten huomataan, että mikäli siellä jossain tulisi edes muutama tippa sitä vettä, niin sitten tiedetään, että nyt on niinku ongelma päällä. Ja sitten se, että parin vuoden päästä se ei ole enää muutama tippa, vaan sitten sieltä tulee huomattavasti enemmän vettä. Ja sitten toinen temppu on se, että nyt kun se on allas oikeasti täynnä, nyt kun me avataan toi venttiili tuosta pohjasta, ja sieltä tulee, mitäkö tuossa olisi, ehkä varmaan 30-40 litraa vettä, ja se tulee oikein niin kuin, vähän niin kuin paineiskuna tuonne, kun avaa tuon venttiili, että tuolta varmasti kestää, kun monesti altaiden pohjassakin toi venttiili tiiviste, tai se mikä siellä on tiiviste, niin jos se on hiukankin sivussa, niin se saattaa kestää semmoinen normaali veden laskemisen hyvin, mutta sitten kun tulee oikein tulee paineella vettä, niin sitten sieltä saattaa tihkua muutama tippa. Mulla on itsellekään käynyt ihan omassa kämpässä Kodarin hanalle kävi samalla tavalla, että ei tullut silloin testattua sitä kunnolla, niin sitten ihmetteli, kun se silloin tällä tiputteli se vettä, niin oli tiivistä, vaan jäänyt huonosti sinne, niin se on hyvä tässä vaiheessa testata, kun vielä putkarikin on paikalla ja muutenkin sitten, ettei myöhemmin tule sitten ongelmia. Tässä on meillä Hans Grohe tämmönen vähän hienomman mallinen hana. Kylmää vettä tietenkin tulee tällä hetkellä ja sitten tässä altaassa on ihan makea. Täällä on tämmönen nappi, toista vaan painaa, niin se ponnahtaa toi ylös ja sit saa samalla sen myöskin tuossa suljettua sitten. Onks kuvaaja ready? No, palaa. Nyt lähti paineella tulemaan ja sitten täältä alapuolelta katsotaan ja kokeillaan vähän sormella, että ei missään koosteta, kun toi on se tiiviste tuossa välissä, joka sit monesti on semmonen, että varsinkin näissä kivikomposiittialtaissa, niin hiukakin on sivussa, niin se sitten saattaa päästää muutama tipa. Kädellä on helppo kokeilla sieltä, että kuivaa on. Ja sit samalla kun lasketaan nyt tuolta putkistoista vähän vettä, niin saadaan sieltä ilmat pois ja saadaan putket täyttymään vedellä ja saadaan pikku paineiskuja tuonne vesimittariin. Täällä on kaikki uudet putket ja uudet viemärit, niin viemäritkin on ollut aika pitkään täällä kuivana, niin saadaan tavaraa sinne liikenteeseen ja varmistetaan, että kaikki toimii kuten kuuluu. No Tommi, mitä tykkäät? Hyvä. Tuo hyvä. Presis. Aivan hyvä. Sokkelit laitetaan paikalleen ja sitten tää on niinku valmis tältä osin. Joo, ja nostetaan tähän saman tien pahvit tähän tasolle, koska se on vaan perinteinen homma, että ne tulee näyttämään työkalutiskeltä aika pitkään, että se ei tarvitse kuin kerran se akkuporakone tehdä tommoset tempun, niin turvallisuuden nimissä antaa loppusiivoja poistaa sitten pahvit. Että kyllä. Kaulus, ja ennen kuin joku kysyy sieltä, mikä tuo jääkaapin kohtalo, niin tuohon tulee ihan normaali jääkaappi, että ei ole integroitu, niin asiakkaat löytyy semmoinen valmiiksi, jos oli silloin kerennyt ostaa tähän kämppään, ennen kuin tämä sitten tämmöinen pikku energiaremontti tuli tähän väliin. Kyllä asiakkaan kelpaa nyt olla uudessa hienossa keittiössä. Kiitos Tommi. Nyt tässä on pikkasen sneak peekki, miltä tämä näyttää täysin valmiina, kun meillä on huomenna tulossa loppusiivoista. Täältä on valmis poistettu kaikki muovit ja suojat. Täällä on silkkarit paikallaan.
kyllä täytyy sanoa, että tuli aika siistiä. Kyllä mä oon itse vakuuttunut siitä, että tää Noblessa järjestelmä, niin kaikki, kun oli valmiina, kaikki nämä nurkkapalat ja kaikki sokkelit ja kaikki liesituulettimien yläosat, kuinka näppäriä systeemejä nämä on, niin kyllä, niin kuin, kyllä on itse tosi tyytyväinen lopputulokseen. Nyt saatiin jääkaapikin paikalle ja täällä on kaukalot valmiina, on laitettu sitten koneeseen ja saa avattua, ei tarvitse lähteä sieltä leikkaamaan mitään. Että kyllä tässä kelpaa sitten asiakkaan kokkailla. Me nähdään seuraavissa jaksoissa ja näette lisää lopputuloksia sitten kauden vikas videossa. Se on moro!